3.8.2025 keskipäivän jälkeen täällä Helvetinkoulun possurantsilla. Tuolla oli toi tonnempana se, missä lietettä oikein oli ja isompia possuja. Tässä on tämmöisiä pikkupossuja. Ja ne on siellä niin kuin sammuttuna, että joku vähän kärsä nousee, mutta muuten maataan ja haistaan pahalle. Että mä en tiedä, tässä on oikein sikamainen käytäntö, että sitä maataan siinä missä syödään. Että siellä on perunat seassa ja jätkät makaa siellä saatana ruoan keskellä, saatana ja paskantaa sinne ja taas syödään. Että tää on tämmöistä, jos ajatellaan, että mitä on sikamainen käytös, niin syödään ja paskannetaan siinä missä ollaan. Ja tuolla maataan niin kuin Asterix ja Obelix teoksesta kyläläiset käynyt tappamassa sijat tonne ja odottaa teurastamistaan. Mutta näillä mennään. Villisikaranssilla tuossa oli perhekuntaa ja tällainen hollilla, että äitejä ja tytärtä ja muuta. Niin kuin täällä on näitä possujakin, on äitejä ja tytärtä varmaan, että noi karjuja kolistet tonne pantu omaan aitauksiinsa. Tässä luontoraportti Helvetinkoulun Villisikarantssilta. Seppo Lehto kiittää, taakse poistuu käytettävissä, tilattavissa eri tilaisuuksiin luennoitsijaksi, puhujaksi, taltioijaksi, valokuvaajaksi, videoitsijaksi, etc. Ja eduskuntavaaleissa 2027 valkoinen vaihtoehto valkoisen tulevaisuuden asialla. Kotoperäisiä lajeja suosiin. Tämä villisika on nyt kyseenalaista, että onko tämä kotoperäinen vai itärajan takaa tullut vieras laji. Että tämä on vähän mitenkä se tulkitaan. Aina toki jos mennään jääkauteen, niin ei tämä mitään valtion rajoja täällä ollut. 1830-luvulla vasta Suomen itärajaakin käytännössä tehtiin. Se on moro. Kaunista päivää. Haju on kyllä mehevä.